Metsästys on vuosisatoja vanha perinne Suomessa. Vuosittain 300 000 henkilöä rekisteröi metsästysluvat, mikä on yksi korkeimpia lukuja asukasta kohti Euroopassa. Monella on syvään juurtunut pelko susia kohtaan ja he ilmaisivat usein huolensa koiriensa ja karjansa turvallisuuden puolesta. Mä oon Sampo Marjamaa ja mä haluan nähdä muutoksen asenteissa susia kohtaan. Susi ei ole ilmestyskirjan peto tai metsiemme Lucifer, vaan tärkeä osa Suomen luonnon tasapainoa. Vaikuta ja kerro, että sä oot huolestunut Suomen hallituksen susien kaatopolitiikasta.